Nyt mä oon vihdoin löytänyt sellaisen kodin, missä mä pystyn asumaan. Aikaisemmin oli vähän ongelmia siinä, että en pystynyt oikein hengittelemään, mutta nyt on semmoinen koti, jossa on helppo hengittää. Mä oon Jenni Alisaari ja me ollaan vuonna 2014 valmistuneessa Hirsitalossa ja mä oon asunut täällä sit viimeiset 6 vuotta ja on kyllä ollut paras koti ikinä. Mä olin aikoinaan töissä sellaisessa koulussa, jossa todettiin aika paha homevaurio ja se vaikutti mun terveyteen aika merkittävästi. Mä sain astman ja monenlaisia vaikeuksia hengittää erilaisissa tilanteissa, mutta myös sit lisäksi niin kun yliherkkyyden monenlaisille kemikaaleille ja tuoksuille. Aloin sitten etsiä asuntoa valmista asunnoista, kävin katsomassa kerrostaloja, rivitaloja, omakotitaloja. Mikään niistä ei sopinut. Joko niissä oli ongelmaa homeen kanssa tai sitten niissä oli jotain semmoista rakennusmateriaalia käytetty, mikä mulle ei käynyt. Ja ainoaksi vaihtoehdoksi jäi, että pitää rakentaa oma koti. Ja sitten mä rupesin selvittelemään, mikä olisi niin kuin järkeviä just näiden materiaalien kannalta. Vaihtoehdoksi oikeastaan jäi sitten vain yksi ja se oli hirsi. Luin vielä lisää, niin huomasin myös, että on ihan tutkittu sitä, että hirsitalolla on terveempi sisäilma kuin monella muulla rakennuksella. Että se oli oikeastaan sitten se, mikä oli se ratkaiseva asia siinä päätöksenteossa. Rakennusaikana mä jouduin käyttämään päivittäin vielä kortisonia sen mun astman takia, mutta sitten kun me oltiin noin 5,5 vuotta asuttu tässä, niin mun astman oireet hävisi ihan täysin ja mun ei tarvinnut enää lääkitystä käyttää. Mä huomaan täällä, että täällä on niinku todella puhdas se hengitysilma ja sitten kun mulla käy myös niinku ystäviä kylässä, niin ne aina sitä ihastelevat, että miten helppoa täällä on hengittää. Ja sitten sen huomaa, kun itse on ollut joskus jossain muualla yötä ja kun tulee kotiin, niin se hengityksen keveys on ihan toisenlaista. Mä harrastan aika paljon laulua ja soittamista ja puulla on myös hirveän hyvä vaikutus siihen akustiikkaan, että täällä ääni soi kauniisti, että se oli myös ihan yksi semmoinen hyvä kriteeri. Nyt kun mä oon asunut täällä noin 6 vuotta, niin täytyy kyllä sanoa, että tää on mulle paras koti.